pari näkökulmaa strategiaan. Yksi on se, että strategia on päätös siitä, missä, miten ja kenen kanssa yritys kilpailee. Aika tällainen Portermainen määritelmä, mutta aika hyvä, koska jos tutkiskelee näitä yksittäisiä sanoja tässä, niin heti ensimmäisenä siellä tulee vastaan sellainen sana kuin päätös. Ja jos miettii, että mikä päätös on, niin se tarkoittaa, että leikataan pois kaikki muut vaihtoehdot, paitsi joku yksi, joka on valittu. Ja jo tässä tulee aikamoisia vaikeuksia, kun pitäisi uskaltaa luopua ehkä sellaisistakin liiketoiminnoista jopa tai toimintatavoista, jotka on aikaisemmin synnyttäneet tuloja. Mutta sitten toinen osuus tuossa määritelmässä liittyy tähän kilpailuun, joka on siis aivan olennainen osa strategian laatimista. Ei strategiassa ole kyse pelkästään sisäisistä asioista tai vahvuuksista, vaan siitä, että miten nämä vertautuu kilpailuun. Kun tässä meidän systeemissä on muitakin toimijoita ja asiakkaan hyväksi ponnistellaan, niin on hyvä mietiskellä, että mitäköhän todellisia vaihtoehtoja asiakkaalla on meidän lisäksi ja miltä me näytämme suhteessa näihin muihin vaihtoehtoihin. Niin tässä on strategisen pohdiskelun yksi ydinkohtia.